tällä videolla nyt kertoa mun uupumuksesta, joka ei kyllä liity pelkästään maalle muuttoon. Siihen oli monia erilaisia syitä, joista osat on yksityisiä, mutta mä kerron siitä nyt tämän maalle muuton ja maalle asumisen kontekstissa, koska mun kokemuksen mukaan uupuminen on aika semmoinen kokonaisvaltainen juttu, joka liittyy vähän kaikkiin elämän osa-alueisiin. Ja ne epäterveet ajatusmallit ja toimintatavat, mitä itsellä on, niin ne näkyy kaikilla elämän osa-alueilla. Myös siinä, mitä mä olen tehnyt täällä meidän vanhassa talossa ja täällä maalla. Mä olin siis vuoden sairaslomalla tuolla joskus kohta 4 vuotta sitten. Sen aikana ja sen jälkeen on pikkuhiljaa toipunut. Ja tämä aihe on sellainen, että tämä on oikeastaan nyt yksi niistä tärkeistä syistä, miksi mä olen aloittanut tekemään näitä videoita. Koska mä olen jatkuvasti itse opettelen elämään sellaista lepposampaa ja terveempää ja hitaampaa elämää. Opettelen semmoisia terveempiä ajatusmalleja eri asioista. Opettelen olemaan itseäni kohtaan armollisempi. Mä olen halunnut tehdä näitä videoita paitsi siksi, että mä kerron näistä asioista muille, niin myös ennen kaikkea siksi, että mä haluan muistuttaa näistä itseäni ja pitää näitä mielessä itselläni. Ja mä olen tässä nyt miettinyt 5 asiaa, jotka mä tekisin toisin. Liittyen nyt tähän meidän maalle muuttoon ja maalla asumiseen, mutta nämä on sellaisia, jotka oikeastaan liittyy ihan kaikkiin elämän osa-alueisiin. Ensimmäinen on se, että mä asettaisin itseäni kohtaan realistisempia tavoitteita. Sellaisia, on tosi hyvä olla innoissaan ja on tosi hyvä, ehkä tarvitaan pientä sellaista hullun rohkeuttakin elämässä ja vanhan talon kunnostamisessa ja maalle muutossa ja kaikessa, mutta sitten pitää oppia erottamaan, mikä on rohkeutta ja mikä on yksinkertaisesti vaan hulluutta. Ja mitkä ne omat voimavarat sillä hetkellä on. Ja mistä lähtökohdista niitä tavoitteita asettaa. Onko se siksi, että oikeasti ihan hirveästi haluaa tehdä jotain vai onko se sellainen, että no nyt mun pitäisi tai muut odottaa tai mun kuuluu tehdä jotain. Meillä esimerkiksi silloin, kun mun kuopus oli vasta muutaman kuukauden ikäinen, itse asiassa taisi olla vasta muutaman viikon ikäinen, niin tämä huone, jossa mä nyt olen, niin avattiin lattia ja ruvettiin remontoimaan tätä aivan rakenteita myöten. Ja mä muistan silloin, että se tuntui musta aika isolta urakalta, mutta jotenkin sitä ei vaan sitten osannut pyörtää päätöstään. Nyt mä mietin, että oliko siinä tilanteessa järkevää aloittaa niin isoa remonttia. Toinen juttu, mitä mä oon opetellut ja mitä mä olisin tehnyt toisin, on se, että mä olisin yrittänyt päästä irti sellaisesta jatkuvasta turhasta murehtimisesta. Se ei tietenkään ole niin helposti sanottu kuin tehty, mutta mulla on ollut aina taipumus murehtia ihan turhaan, nähdä kaikkialla ne huonoimmat mahdolliset vaihtoehdot. Ihan niin kuin se, että olen ajatellut ja märehtinyt sitä asiaa mielessäni etukäteen jollain tavalla suojaisi mua siltä, että asiat ei voi mennä pieleen. Mikä on ihan täyttä puppua, eihän se toimi niin. Ja nyt mä olen yrittänyt opetella sellaista, että mä yritän nähdä, että hei, sen sijaan sanoisin, että mitä jos tapahtuu se kamala asia X, niin mä sanon itselleni, että mitä jos kaikki meneekin ihan hyvin. 3. sellainen asia, minkä mä tekisin toisin, on se, että mä olisin jo aikaisemmassa vaiheessa opetellut lepäämään. Mä olen aina ollut vähän sellainen levoton tyyppi, että mulla on ollut monta rautaa tulessa ja on ollut vaikea vaan olla. Ja vasta tämän mun uupumisen myötä mä tajusin, että se ei ole välttämättä pelkästään vaan sellainen luonteenpiirre. Voi se sitäkin varmasti olla joillakin ihmisillä, mutta mulla itselläni se oli sitä, että mä yritin vaan sillä tekemisellä piilottaa jotain hankalia tunteita ja paeta niiltä tunteilta. Että kun koko ajan on jotain meneillään ja miljoona asiaa, jota suunnittelee, niin niillä kaikilla mä yritin jotenkin peittää sitä sellaista jotain pahaa oloa, mikä mulla oli sisällä. Ja sen uupumuksen myötä mä jouduin väkisin opettelemaan sen, että millaista on,
kun ei vaan pysty tekemään mitään, vaikka kuinka haluaisi, vaikka kuinka mieli olisi sitä mieltä, että nyt täytyy tehdä sitä tai tätä. Jotenkin tuntui kauhean tärkeää tämän talonkin suhteen, että saadaan kaikki remontit tehtyä mahdollisimman nopeasti. Ja nyt kun suurin osa on jo tehty, niin tietenkin se on ihan mukavaa, että ne on tehty, mutta sitä vähän miettii, että olisiko pitänyt enemmän varata aikaa semmoiselle ihan vaan olemiselle ja elämästä nauttimiselle. Valmista ei kuitenkaan tule koskaan, että yhtä hyvin voisi sitten nauttia enemmän ja sitten toisaalta myös ehkä opetella nauttimaan enemmän siitä tekemisestä, että tekisi niitä asioita semmoisella oikealla asenteella, semmoisella leppoisalla asenteella, sellaisella, että nauttii siitä matkanteosta eikä pelkästään siitä lopputuloksesta. 4. juttu on sellainen, että en vertaa itseäni muihin. Tiedän monia sellaisia tarinoita ja taloja ja pihoja ja puutarhoja, joissa on jotain sellaista ihanaa, mitä mulla ei oo. Mutta mä olen oppinut sen, että ei kannata välittää siitä, mitä ne muut tekee, koska mä loppujen lopuksi kilpailen vaan itseäni vastaan, enkä oikeasti edes kilpaile itseänikään vastaan, vaan jotenkin sellainen ajatus, että meillä on niin kuin erilaiset voimavarat kaikilla. Joillain toisilla on ensinnäkin enemmän niitä voimavaroja, enemmän ehkä vapaata aikaa tai enemmän taitoja, joten ne saa ne tekemisensä aikaisemmin tai nopeammin valmiiksi. Tai sitten vaan erilaisia prioriteetteja. Jotkut haluaa tehdä asioita nopeammin, joten mä yritän keskittyä vaan siihen, mitä mä olen tekemässä. Ja ihailen niitä muiden tekemisiä sen sijaan, että kauheasti kadehtisin niitä. Sitten vielä 5. asia, jonka tekisin toisin, on se, että mä en välittäisi muiden oletetusta mielipiteestä. Ja nyt me painotaan tätä sanaa oletetusta, koska useinhan se on niin, että me vaan kuvitellaan, että muut on jotain mieltä meistä. Vaikka tosiasiassa niillä ei välttämättä ole mitään mielipidettä meidän tekemisistä alun perinkään, vaan se on joku sellainen ehkä yhteiskunnan tai kasvatuksen tai minkä tahansa aikaansaama sisäinen ääni, joka on tosi negatiivinen ja joka millittää siellä jossain mielenpohjalla, että nyt sun pitää tehdä sitä tai tätä, koska kaikki muutkin tekee ja koska tämä on se oikea tapa ja näin kunnon ihmiset tekee. Ja mä en oikeasti tiedä, mistä tarkalleen se ääni on sinne tullut, mutta siitä ei tarvitse välittää. Jos oikeasti haluaa tehdä toisin, niin sitten vaan tekee toisin. Ja se NS muiden mielipide tai sisäinen ääni, se voi jättää ihan omaan arvoonsa. Eli mä opettelisin sellaista sisäistä ääntä, joka sanoo, että hei, hyvin menee, sä teet mahtavaa työtä, sä hoidat nämä hommat just niin kuin pitää, just niin kuin sulle itselle sopii, anna palaa vaan, jatka samaan malliin. Ja sekin on muuten totta, että ne muiden ihmisten mielipide, niin se ei kuulu mulle tippaakaan. Se on kirjaimellisesti heidän mielessään. Eli jo vaikka he ajattelisikin musta jotain ikävää, niin se ei kuulu mulle. Heillä on oikeus omiin ajatuksiinsa ja miksi sen pitäisi liikuttaa mua. Sitten lopuksi mä haluaisin vielä sanoa, että vaikka mulla on tää uupumuksesta toipuminen kestänyt vuosia, niin monella tapaa mä koen olevani paljon paremmassa tilanteessa nyt kuin ennen sitä uupumista. Mä olen paljon tietoisempi omista ajatuksistani ja tunteistani ja mulla on paljon terveempiä ajattelutapoja. Mun mielestä elämä on tosi ihanaa. Silloin joskus ennen mä olin paljon stressaantuneempi ja jotenkin negatiivisempi. Nyt mä oon tarkoituksella opetellut uudenlaisia ajattelutapoja ja koen olevani monella tapaa paljon onnellisempi. Joten vaikka mun voimavarat ei ole ihan samat kuin silloin ennen uupumista, niin mä koen, että mun elämä on kuitenkin tosi ihanaa. Ja haluan vielä sanoa sen, että nämä mun mielipiteet, mitä mä oon tässä sanonut, on täysin mun omia. Mä en ole minkäänlainen terveydenhuollon ammattilainen, joten tee itsellesi se palvelus ja hanki
ihan ammattilaisapua, jos koet, että sitä tarvitset. Sä voit kertoa tuolla kommenttiosiossa, että oliko tässä videossa jotain, mikä sai sut ajattelemaan, olitko jostain eri mieltä tai tuliko tästä sulle jotain muita oivalluksia. Tosi kiva, että katsoitte videon. Nähdään taas pian. Pidä huolta itsestäsi. Moi moi!